töinen. Tule Anna suutelo hyljätylle vangille. Tule luokse myös armaani, suo valoa hänellekin. Ja viivällä hetkinen luona rautaisten ristikkojen. Ei, mutta siinä on tunnetta. Ja se on elämän kokemus. Anna mennä vähän leuppi. No. Yo puedo hablar español como los mexicanos, hombre. ¿Por qué? Su amigo en Finlandia es pensante que yo soy mexicano. Enténdeme. Yo me la comino. No me tule mulle sanomaan, että koskaan kuulen ketään suomalaista semmoista kuin minä. Nyt eihän mä olekaan kunnon suomalainen. Satana, minä olen täysin intiaasi. Katsotaan, minä olen jänkä. Mä olen lappalainen poromies. Tämä jalompaa rotua kuin te. Minusta on mongolia. Jaa, sinä olet se jänkä. Ja sitten naurettiinko tämä? Minä olen täysin lappalainen, mutta minä osaan lappia, kun siihen aikaan ei saanut puhua lappia. Se oli täyttä perkele-rasismia. Jonais. Taas matamilaatu corazón. Y en el alma solo te. Tämä on rakennettu 51 vuonna rakennettu pohjanmaalaiset. Kuule, rakentaneet tämän pohjan pirtiksi. Ja tämä on tanssipaikka. Ja seuraavat tanssit on ensi kuun lopulla. Näinkö nyt, hei. Älä katso minua, katso tuonne. Täällä minä armin kohtasin 2005 vuonna. Juhannus tanssessa. Yksi jäi siihen penkin päähän, jossa mä katselin isoilla silmillä. Että ai perkele. Niin mä kävin, tykö, tanssitko? Juu, hän tanssi, hyppäsi ylös, mä panin kahvikupin seinälle. Ja kun mä lähdettiin valssia vetämään, niin kokkinainen sanoi, että kun me tanssimme valssia, niin ihan kipinä kantapäistä lenteli. Muistatko vielä sen illan? Oli kaunein tämän elokuun. Soittaa huuli. Muistatko, kun älkyysillan hopean valoisan lokakuun? Maa täynänsä ol tuoksusen, maa peitossa ol kukkien. Kuule, minä olin partiomies, mutta älkää ampuja. Kiikarikiväärimies, en mä koskaan sanonut tarkka ampujaksi. En minä kyllä koskaan ampunut ohi. En koskaan. Aina sattu. Ja sitten kun painajas unet jäi tilalle. Toisten tappaminen karjani. Mä aina huusin unessani. Minä rukoilin Jumalaa yksin, että kuule, anna minun jää henki, että mä haluan lähteä Australiaan. Ilta silmänsä sulkee, varjot vaieten kulkee. Alla kuiskivan puun, katson kulkuva kuun. Rakas aatokset sain, mutta penkille puiston. Kukka jäänyt on vain, siksi laulua muiston. Soita hanurini vain. Kato, minä lähdin Inarista maailmalle. 46 syyskuussa tuossa lähdin. Kävästin täällä Veslavikissa, mentiin Pittsburghille ja tultiin sieltä takaisin Tromsøen. Ihan minä pääsin laivoissa Australiaan. Aina vaihdettiin laivaa välillä ja niin minä Gibraltarista sain MS Turkuin ihan uusi 23 solmua tunnissa meni.
Gibraltarissa lähdetty Afrikan länsirannikkoa. Siellä on kuule virtaava vesi ja se 8 vuorokautta me oltiin kaupunkissa. Me oltiin Fremantlessa Länsi-Australiassa 8 vuorokauden kuluttua, kun Turbanista lähdettiin. No sieltä mentiin Port Adelaide ja mulla oli ihan uusi puku päälle. Ja mä olin siis sen näköinen kaveri silloin, se auttoi. Australiassa mä tein oikein helvetin hyvää rahaa. Minun piti lähettää isälle rahaa. Äiti osti ruokaa 3 veljelle ja isälle. Minä olen käynyt täällä monta kertaa. Katsopa sitä 1600-1700-luvulla. Se on trading post, jossa intiaanit on myyneet eläinten nahkoja. Ja ne meni Eurooppaan kaikki purjelaivoissa. Niin minä tulin sitten Kanadaan. Kyllä minä tykkään olla täällä. Tämä Thunder Bay on niin mukavampia pikkukaupunkeja, missä minä olen ollut. Sitten kun mä olin Melbourneissa, mä olin ottamaan lentotunteja. Joo. Se oli englantilainen armeijan opettaja. Nuori kaveri sekin oli ja minä istuin eessä ja hänestä takana. Ja minä en ole oikein englantia ymmärtänyt, mutta siinä piti oppia ymmärtää. Tuo oli nopea sesnaksi. Ei ollut. Se on niitä nopeampia, uudempia sesnoja. Saattoi hyvin kyllä. Pojat tuli tänne lomalle. Ei ne ole kilpailijoita. Kuule, heillä on täysi oikeus. Kuule, tienat siinä kuin minunkin. No. Un momento, Jänkä. Buenos días. Kuule, tämä on kodikas paikka. Sen takia mä 3 vuotta lähtenyt Floridaan, vaikka täällä on jääkylmä talvetta, kauheat tuulet. Mä oon silti ollut täällä. Sen jälkeen, kun se käännyi armin hameisiin, niin kuin kalaverkkoon, en ole päässyt pois. Minun 4-vuotiaasta saakka ollut yksityisyrittäjä. Minä menin tien varteen, Kaavasen tien varteen, kuule Fliekon ansoja talvisin. Kesällä mä poimin marjoja. Sen takia minä jäin eloon, kun mä söin niin kauheat määrät marjoja. Nuorena lapsi on voimakas. Kato, isä ja äiti erossa. Minä olin 10 kuukautta vanha, sen takia minä kasvoin maantiekämpillä. Ja minä kyllä en sitä muista, mutta isä vain ei kertoi mulle. Mulle tuli rohkea luonto. 4 vuotta vanhana isä vain pani minut putsketilla puhistamaan poranreikiä. 6-vuotiaan mä kannoin jo poreja. Sen takia mulla on huono olkapäällä. Tämän pitäisi viedä kotiin, kun täällä tiellä kastumassa turva. Alaskalainen makusäkki. Isä oli jossakin työmailla. Mulla on muuta paikkaa mennä. Minä menin törmäsen kylän tyhjään kämppään asumaan kato. Siellä oli kylmä 11 vanhana. Se on se sama hiili, jonka me olin nähnyt. Mä vittin sen alkaa tappamaan kamaa. Ajattelin, että on kissan tuolta yhdeksi yöksi. Se on sillä puhuttu. Hyvin oli laihaa se homma. Välistä oli vain jäätyneitä puolukoita ja paistettuja lumipalloja. Ja minä lämmitin halkoja, pistin pömpeliin kaiket yöt, kato, että oli, kämppä pysyi lämpimänä. Ja minä nukun siinä soran päällä. Siinä oli niin lämmin kuule, seinä ja pömpelin välissä. Kaapin Joonilla oli 9 poikaa ja 20 000 poroa.
Ja hän oli se musta lammas, tämä yksi poika. Se alkoi sanoa, että hän ei viitti poroja paimentaa, hän pyytää oravia. Jouni lähti aamulla oravia ampumaan. No minä lähetin tunkiolle ne oravan raadun, ne jäätyi siellä. Minä menen keitin ensimmäisen, mutta pyykeli, kun se vatta maissa kuulee pihka. Hyvää huomenta, Mikko, se täällä. Minun tämän lordini, jota minä vuoksaan huvilaa. No mä otin vain paistit ja laava. Keitin niitä tanskalaisessa tyhjässä lihapurkissa. Hellä. Ja ne on maissa kauhean hyölle vähän suolaa heti. Teka. Pirun oli hyviä, varsinkin kun oli nälkä. Thank you! Nice going in! Okei, okay, I'll count up those again. Okay, thank you. Cinque. Hey, in Polish, cinque. Cinque. It sounds like a pretty lady. Minä huomaan, että naiset tykkää musta. Tiedätkö miksi? Ne sanoo vanha, ne ajattelee, että tuo ei ole vaarallinen. Minä olen. Kuuntelen. Ja mulla toimii märkä. Ja hyvä rytmi. Oppi tuon haitelleen rämpyttämään. Kun tytöt alkaa tanssimaan heti, on tuommoinen. Haitelleen tulee tuommoinen. Mistä sais tuon levy? Oletteko tuonne peniä siinä mukana haitelleen rämpyttämään? Hoidon edessä kyllä luunia sataiska. Kun mulla on semmonen nainen hyvin temperamenttinen ja vähän isompi kuin minä. Minähän se isäntä olen. Minä olen ollut rakastunut tähän armiin ja olen vieläkin. Ei niin tulisesti kuin alussa. Mutta nyt minä näen armi tarvitsee minua enemmän kuin ennen. Armi, johan on perso punaviinille. Thank you very much. I will, believe me. Hello. Hi. Jukka, miksi mä olen näin nuorekaan? Minä olen rääkenyt itseä vain kauniilla, ihanilla naisilla ja hyvällä viinillä. Punaviiniä, paljon lohikalaa, rasvasta merikalaa tai kylmän veden kalaa. Hyvin paljon rakkautta ihanien naisten kanssa. Otan sen kattelun ulos, panen isompaan kattelun ja enemmän vettä. Katson, ja vaikka löykin sinne sekaan, jos sä haluat mennä. Veijo Nykänen väittää, että pitää laittaa löykiä meni, vaan haluan löykiä laittaa kalakeittoon. Eikö sä haluat sä tilaa vähän matkaa? Altain huiput sintelee. Alla pilvien ja vuoriporot norisee. Alla vanhaille. Me lähdettiin seilamaan Siilonin saarelle, joka on nykyään Sörlankat. Ja me mentiin maihin, kuule, kun minä menin kuule kapakauesta sisälle. Et tiedäkö itse, ketä ne tytöt oli, joita tanssit. Ne oli hindutyttöjä. Oli mukava. No minä hyökkäsin sinne sekaan ja minäkin tanssitin niin. Eurooppalaisessa valssia. Tiedätkö mitä ne hindutytöt joivat? Omenameuhaa. Oltiin Aleksandria, minulla oli puhas kuule ravattikaula, se kiiltävä kengä kuule. Tiedätkö, oikein vahvoja kuule, arabialaiset tyttöjä, ne otti meitä kiinni ja vetivät kuule ovelle. Ja kyllä minä riuhoin itteni irti ja minä kuule puoli juoksuva tulin takaisin laivalle. Aurinkoiset retket vuoritiellä, rinteillä ikijyrkkien, kahden kuljemme me
Teemu Miellä, sydämet rakkautta. Silloin oli jo 49. Kolusimmat nämä Saudi-Arabia, Iran, Irak, tuo, mikä piru sen maa. Vetoketju, mutta olin pikkupoikainen, sanoin sihahus. Joo, se on hyvä, kun pystyy neulamaan. Ei tätä aina ole ostamassa kaupoista housuja. Onko Jänkä selvinnyt? Jänkä puhuu piruja. Minä olin selvinnyt jo tänä aamuna, kun herätin. Niin justiin. Se oli eilen vauhissa, ei se nähnytkään. Se oli kato armisnut, kato riisunut ja meni vaatteet pyykkiin. 86 vuotta vanha se ryyppä ja vielä auto ja lentokone lentäilee ja niin pois. Oletko sä soitellut tänä aamuna? Hienoa oma. Mä oon laistumassa nyt, kun mä oon kahvia sokerin kanssa, niin kato miten käy käjellä. Taitellaan vähän krapulaa. Onneksi siellä oli vain kaljaa ja viiniä. Kyllä minun pitää lopettaa tämä homma. How you doing? Koko eilisen päivän, kun meni hyvää kerijuhlintaa hukkaan. Minen tarvitse vihollisia, kun minulla on sinulaisia ystäviä. Oli niin hyvä kerijuhlipäivä, niin mitä ne oli tullut? Täällä pitää olla nöyrä ja kärsivällinen. Ja ööli ja hävitty. Hey, where are you going today? Oh yeah, you could bring me a steak. Mulla on jo tuttavia. Ai, minä Lassila tietä. Mitä sä teit? Syntiä teit, mulle heitet loonin, kiitos. Lassila! Mihin on matka? Lassila on ujo tänä päivänä. Dance! Mene takaisin helluntaikirkko. Dance. Hey, thanks a lot. You made my day, hey. Eikä keisari enää meitä hoiva. Ei nuor suursota juuritkaan. Tovereissamme meillä on voimaa vapauttamme puolustamaan. Tämä on aika hieno asunto. 500 taalaa kuussa. Ja sähköt ja vetpäät, mitä minä välitän. Mä iskin armin, perskelin. Tämän seudun rikkain nainen.
tämä halli vain yksi. Haluan näitä huoneistoja paljon. Mutta hän tuntee rahan, minä maksan. 2,46,8,32. Luulin jo Kanadan dollari, siinä on kuikan kuva. 40. Mulla on 20 heitetty. Joo, pari kolme kertaa. Vitosta yhtä mittaa kymppikin joskus. Joo. Minä näytän sulle. Kyllä. Minä menen rämpyttelen haitelle ja nykyään mulla on tässä kuussa oli jo 200 taalaa saanut. Eihän sitten vuokra olekaan 600, se on 400. Nyt on taas melkein 40 000 pankissa. Kyllä. Ennen mä asun kodassa pelkän rakotulilla, kun sitten kuule, autoissa nukkunut vaikka kuinka monta kertaa, kun mun aina Floridasta alaskaan mennyt. Mä pääsin tähän Armin sänkyyn, kun se on raskaan. Ja tuo minun soittaminen, sen verran kun mä sitä pianohaitarilla osaan, on hyvin tunnerikasta. Homma tälle ostaja, niin minä annan sulle prosentin siitä. Mitä haluat Suomessa saisi tämmöisen? Muistatko sen merenlaajan, joka luona kodin armaan kietoi lemmen paulan lailla rannan kauniin sorrentun? Niin mä kävin Suomessa kuule. Ja ne ihmetteli silloin, kun mä olin oppinut englantia, sieltä Australian murretta vielä. Katso. 52 kuule New Yorkissa. Mä haluaisin tulla Kanadaan, kun mulla oli passissa viisumi. Minä ajoin kuule tuonne Vancouverin, British Columbiaan. Se tukkikämpä oli. Me kerättiin olla kun vähän yli 2 kuukautta, niin tukkikämpä pantiin kiinni. No mä olin taas Vancouverissa, kato niin, työttömänä. Kaipaus vastaa, sydämme ääneen. Meni tiedämme nyt vaan, niin yksin jääneen. Toinen nyt kulta kanssas katsoo, toinen tiede sinut lienny. Saa voi koskaan, tällaista iltaa. Tiedätkö mikä ennen mannoi? Sä menet, panet vauhtiaan päälle ja hyppät. Nostat nokan ylös ja sä tuut seljälle ja sitten pyörät maata kohti. Ja sen semmoinen vauhdin suunnittelee, että ettei siivet sakkaa. Se on Himmelman. Ja syöksy kierteitä tehdään päällä. Ja... Ai, tehä kete vesessä. Una e outra vez, pela sul terceiro, ilumina nuestro amor. Minä aina halusin Espanjaa oppia, niin mulla oli säästöjä. Niin me päätin Greyhound bussiin. Se kesti viikon mennä. Ai teha keten noche, hasta que la luna vuelva pareces. Oi mikä yö, odotamme kun kuutamo tulee. Guadalajara, Aguas Calientes, vasta oltiin Mexico City. Siellä oli 70 yliopistoa silloin Mexico City. Claro que se va a aprender a las mejores. Españolia aprendió a volar más todavía. Minä menin Escuela de Aviación México, Mexico City lentokoulu. Minulla oli jo lentokokemusta, paljon. Me mentiin 16 kertaa Acapulco, että kun 4 kilometriä matkaa, minä lensin. Minulla ne sanoi buspilotiksi, puskalentäjäksi. Sitten mentiin tuonne Baja-Californiaan ruiskuttamaan pumpulipeltoja. Tapettiin mamo pois ja mä ruiskutin, niin se valkia ainetta ei. Siinä on pitkä bonanza-kone, näkö tuo ei pysty. Tuo on nopea kone, 193 mailia tunnissa. What are you eating? Banana. Go on in, Arnold. There she be, right there. Man is imitating the birds. Banana fruta. Tämä on. Huh? Eco Matter 100. Siinä on 150 hevosvoimaa.
That's a Lycoming motor. Alaskassa osti. 150 horse, huh? 150 horses, yeah. Ja näin, nuo on pienet renkaat, mulla on leviämmät renkaat ennen kuin mä laskenut rannoille. Minä Alaskassa kuljetin ruokaa kalastajille ja kullankaivajille. Neljän henkeä, pilotti ja kolme ihmistä. Se on valmis lähtemään, mutta kun saa vain koneen peltiin. Kyllä mä tämän voin laittaa kasaankin itsekin, kun aikaan saan. Ja tänne pitäisi tulla asumaan pariksi kuukaudeksi ja tehdä työtä. You can't do that by yourself, because I mean, here it takes 3-4 men to get this thing out of here. Oh yeah. No, I am not in a hurry. Huh? We get lots of time, you and I. We're going to live another 100 years. You will, but me. Se on nähnyt. Se on nähnyt paljon maailmaa tämä kone. Not so bad oil. The airplane might stay here until your grandson starts flying it around, since you don't raise the rent. Joo, kulta. En rakkaani. Minä soitan täältä Kakapikan lentokentältä tästä hytistä. Täällä on puhelin. Mutta me ollaan vissiin Särkän Jarin kanssa lentämässä. Oi, onneksi olkoon kultaseni. Minä en meinannut ymmärtää. Nyt on 18. päivä. Sinun syntymäpäivä. Onneksi olkoon. No vaan keski. Käytä vaan ne keskiössä. So. There you go. Sä painan minun kapun paikalla. Okay, Rich, yeah. Eggs on both, master yeah. Down, yeah. Primer. Ready? Yeah. Tekee mieli mennä Alaskaan. Lapin miehenä mä sen ymmärrän. Meillä on ollut laajana elämää. Minä ripustan läkkeni tuon naulaan. En ole silloin kotona. Joka paikassa. Sitä armeijaa tuolla, niin minä menin valssia näin. Tiedätkö, miten sydän tykytti? No onnen tunne, se kertoo kaikki. Minä aina vain katson huomiseen, menneet on menneet. Kauneimmat muistot, ruusut. Armeni sulle, tuon minä muistoksi, rakkauden. Jo nois, taas matami lanto corazon, y en el alma solo tengo soledad, y si ya no puede verte, porque Dios me su quererte, para hacer